Nyt oli sitten vuorossa SLK Mersun sisäilmansuodattimen vaihto. Lähdetään täältä nämä ruuvit aukomaan. Keskimmäinen ruuvi näytti puuttuvankin. Helpottaa homma. Mihin se tarkoittaa? Noin. Täältä alta löytyy tällaiset liukupalat. Näitä pitää siirtää toinen eteen ja toinen taakse. Noin lähti kansi. Noin, sieltä se tulee. On kyllä aivan pikimuste. Ja uusi suodatin ja ei kun sinne vaan. Yritetään vielä. Noin. Siinähän se on.